Täällä sitä köpötellään vaan tienposkeen. Oon kävellyt jo varmaan 3 kilsaa ainakin. Helvetin kuuma. 28. Lämmintä. Hiki vaan valuu. Enkä tietenkään muistanut ottaa vettä mukaan. Tekis mieli kääntyä takaisin autolle. On meinaa niin tuskasta. Mut katsotaan, jos ei tuu kyytiä aika nopsaa, niin jos ei tuu taksia tai en saa liftiä, niin lähden kyllä sitten takaisin. Ei pysty, ei kykene. Hiljaiselta näyttää. Tuonne päin pitäisi päästä. Eipä tarvinnutkaan kauaa tienposkessa töröttää, kun sain liftin. Siihen pysähtyi semmonen vähän hienompi auto, missä oli 2 semmoista miekkosta nuorta miestä. Eikä tietysti kysyä, että menettekö Tsakoraan. Kumpikaan ei sano yhtään mitään, toljottelee vaan sinne meikäläistä ja mä oon sitten siinä, että ne ei varmasti ymmärtänyt yhtään mitään, mitä mä sanoin. Vähän ajan päästä se vänkäri sanoi, että jalla. No, hyppää vaan kyytille ja lähdetään köröttelemään kohti Tsakoraa. Turistaan siinä englanniksi niitä näitä. Kuski puhui melkein koko matkan puhelimeen. Oli vähän semmoinen astetta kiusallisempi tunnelma. Sitten saavutaan sinne Tsakoran laitamille ja sitten se kuski vaan yhtäkkiä pysäyttää sen auton siihen. Kumpikaan ei taaskaan sano mulle yhtään mitään. Sitten mä oon siinä vähän ihmeissäni, että mitähän nyt tapahtuu. No ei muuta kuin avaan oven ja lähden pois siitä ja sitten kysyn vielä lähtiessäni, että mistä sitä saa taksin sitten tuonne toiseen suuntaan, mistä tultiin. Kumpikaan ei sano yhtään mitään, toljottaa vaan edelleen siinä. Ja höpisee Darjaksi keskenään jotain. Meikäläinen vaan siinä, että okei. Lyön vaan oven kiinni ja lähden käpöttelemään kohti Suukkia. Mikä oli tietysti meikäläisen tuurilla taas loppunut. Sieltä keräiltiin jo tavaroita. Myöhästyi ihan reippaasti. Ei muuta kuin kaupungille ja asioille. Ja ostin taas noita ihania paakkelseja. Sitten taksilla kotia kohti ja maksoi 10 dirhamia. Istuttiinkin sitten koko loppuilta koirien kanssa ulkona. Oli tosi lämmin. Ja saatiin ihailla upeata auringonlaskua. Täällä onkin ollut tosi komeita auringonlaskuja viime aikoina. Et semmonen liftreissu Tsakoraan.